Islamista selkosuomeksi. Tällä videolla puhutaan islamin historiasta. Käydään läpi koko islamin historia Muhammedista nykypäivään. Ja silloin tietenkin joudutaan keskittymään vain ihan tärkeimpiin asioihin ja usein suurimpiin valtakuntiin. Islamin historia voidaan jakaa vaiheisiin. Tässä on yksi tapa jakaa islamin historia 4 vaiheeseen. Tämä on tutkimuksessa yleinen jakotapa. On myöhäisantiikin aika, jolloin islam leviää antiikin Kreikan alueelle. Sen jälkeen tulee pitkä 1000 vuotta kestänyt islamilaisten imperiumien aika. Imperiumi tarkoittaa suurta, voimakasta valtiota, jonka alaisuuteen kuuluu usein muita pienempiä valtioita, kaupunkeja, kansoja ja niin poispäin. Islamilaisten imperiumin aika päättyy Euroopan ylivallan aikaan, siirtomaa-aikaan, jota kesti noin 100 vuotta. Kun siirtomaat sitten itsenäistyvät, niistä tulee kansallisvaltioita, itsenäisiä valtioita, ja tämä tapahtuu toisen maailmansodan jälkeen. Ja me nyt elämme ikään kuin tätä 4. vaihetta. Katsotaan näitä vaiheita kutakin vähän tarkemmin. Niin kuin tiedämme, islam syntyi 600-luvulla Arabian niemimaalla profeetta Muhammedin ilmestysten vaikutuksesta ja hänen toimintansa vaikutuksesta. Muhammed myöhäisempänä aikanaan yhdisti arabiheimoja. Hänestä tuli poliittinen johtaja sen lisäksi, että hän oli uskonnollinen johtaja. Hän liitti arabiheimoja yhteen, syntyi varhainen islamilainen valtiomuodostelma. Arabit Muhammedin jälkeen valtasivat hyvin nopeasti hyvin suuren alueen. Tämä oli mahdollista, koska sen ajan suurvallat, Persia ja Bysantti, eli Itä-Rooma, olivat aika heikkoja. Ne olivat taistelleet toisiaan vastaan pitkään. Arabiheimot pystyivät yllättävän nopeasti valtaamaan hyvin, hyvin suuren alueen aina nykyisestä Espanjasta Intiaan saakka. Tuona aikana oli yleistä, että ajateltiin, että muslimi voi olla vain, jos on arabi. Eli islam oli ikään kuin arabien uskonto. Siihen ei kannustettu kääntymään, eikä aina sallittu kääntymistä. Mutta sitten kun aikaa kuluu useampi 100 vuotta, niin tämän ensimmäisen arabivaltion alueella asuvat kansat kääntyvät islamiin. Hyvin monet omaksuu myös arabian kielen, josta tulee tuon valtakunnan yleiskieli. Umayyadin kalifaatti vuonna 750 ulottuu Espanjasta Atlantin rannikolta aina tuonne Indusjoelle saakka. Siihen kuuluu koko pohjoinen Afrikka, Lähi-Itä, sen naapurina on Bysantin Rooman valtakunta. Mikä on mielenkiintoista, on se, että arabivaltio
syntyi kreikkalaisen kulttuurin alueelle. Puhutaan antiikin Kreikasta, ja sen vuoksi tämä aikakausi on myöhäisantiikin aikakausi. Myöhäisantiikin aikana islam saa paljon vaikutteita kreikkalaisuudesta. Kreikkalainen kulttuuri oli hyvin korkealla tasolla tieteen ja taiteen alueella. Ja arabeja kiinnosti kreikkalaisten kirjoitukset. Kreikkalaisia kirjoituksia käännettiin arabiaksi. Erityisesti kreikkalaisten luonnontiede, lääketiede ja filosofia kiinnostivat arabeja. Ja näin Kreikan viisaudesta tuli myös islamin oppineisuuden perusta. Kreikkalainen ajattelu, logiikka, filosofia tuli osaksi islamin oppineiden ajattelua. Ja näin syntyy uusi arabialais-islamilainen kulttuuri. Elämme Umayyadien aikaa, kun tämä kulttuurien yhteensulautuminen tapahtuu. Umayyadit oli suuri hallitsijasuku, josta kalifit tulivat Umayyadi-aikana. Mutta sitten Umayyadien vallan haastavat Abbasidit. Abbasidit oli toinen arabiryhmä, jotka ottavat vallan sodalla arabivaltiossa. Umayyadit syrjäytetään ja Abbasidit ottavat tämän arabivaltion johtajuuden itselleen. He vaihtavat pääkaupungin keskuksen Damaskoksesta Bagdadiin ja hallitsevat periaatteessa hyvin pitkän ajan arabivaltiota, joka kuitenkin alkaa hajota melko pian alkuvaiheensa jälkeen. Mutta nyt siirrymme siis islamilaisten imperiumien aikaan. 1000 vuotta vahvoja, laajoja, muslimijohtoisia valtioita, joiden alaisuudessa oli usein monia kansoja, eri uskontojen ihmisiä, jotka vaikuttivat maailmanhistoriaan hyvin syvällisesti. Tämä Abbasidien aika oli arabialais-islamilaisen kulttuurin kultakautta. Kultakausi tarkoittaa sitä, että kulttuuri, tiede, taide oli hyvin korkealla tasolla. Voidaan sanoa, että Bagdad oli jonkin aikaa maailman kehittynein kaupunki, paljon kehittyneempi kuin esimerkiksi Euroopan kaupungit tuohon aikaan. Lopulta kuitenkin tapahtuu jotakin ja Abbasidi valtakunnan loisto alkaa olla mennyttä. Se menettää luomisvoimansa, tieteessä ja kulttuurissa ei tehdä enää uusia asioita. Ja se menettää suvaitsevaisuutensa. Lopulta ajateltiin, että kreikkalaisten ajattelu ja tiede, filosofia on epäislamilaista ja se joutui epäsuosioon. Lopullisen päätöksen Abbasidi-kalifaatille antoi mongolien hyökkäys. Mongolit hyökkäsivät
sieltä Kiinan pohjoispuolella olevasta valtiostaan valloittivat hyvin suuren alueen. He tulivat Lähi-itään. He tuhosivat Bagdadin. He surmasivat Abbasidi kalifin. Ja arabimaailma Lähi-idässä ei ehkä koskaan toipunut tästä iskusta. Abbasidi kalifaatti vuonna 850 oli myös hyvin suuri alue, mutta se alkoi aika pian rakoilla. Siitä irtosi osia, kuten Espanja, siitä irtoaa Egypti. Ja lopulta Abbasidi kalifit menettävät valtansa omassa valtakunnassaan. He ovat kyllä uskonnollisia keulakuvia, mutta todellista valtaa heillä ei enää myöhemmässä vaiheessa ole. Ja nyt islamin keskukset siirtyvät arabikulttuurin ulkopuolelle. Arabivaltio ei ole enää ainoa eikä johtava islamilainen imperiumi. Egypti on toki arabiankielisen väestön kansoittama valtio, mutta sitäkin tulevat johtamaan turkkilaiset heimot. Turkkilaisista heimoista tulleet vaikuttajat. Egypti irtautuu Abbasidien valtakunnasta omaksi Fatimidi-valtiokseen. Vallan ottavat shiialaiset Fatimidit. He ovat ismailiitteja shiialaisuuden yhtä ryhmää ja hallitsevat Egyptiä muutaman sadan vuoden ajan. Väestöä ei kuitenkaan varsinaisesti käännytetä shiialaiseen islamiin. Väestö säilyy pitkälti sunnilaisena. Myöhemmin Egyptiä hallitsevat mamelukit, jotka olivat turkkilaisten kansojen parista otettuja orjia alun perin. Heidät koulutetaan sotilaiksi ja lopulta nämä orjasotilaat ottavat Egyptin omaan valtaansa. Syntyy mamelukkien Egypti, jossa johtavana ryhmänä ovat turkkilaisten kansojen parista rekrytoidut orjasotilaat. Ja tämä mamelukkien Egypti kattoi nykyisen Egyptin alueen lisäksi suuren osan Levantista, Lähi-idästä tuohon aikaan. Kristityt maat tekevät ristiretkiä Lähi-itään. Kristillisissä maissa, Ranskassa, Italiassa, Englannissa, Espanjassa, Saksassa syntyy ristiretki aate, jossa halutaan ottaa Palestiina, pyhä maa, takaisin kristityille. Kristityt maat tekevät sotaretkiä Palestiinaan ja parin sadan vuoden ajan siellä on ristiretkivaltioita, jotka pitävät osan aikaa hallussaan Jerusalemia. Muslimit kuitenkin voittavat ristiretkivaltiot ja ne joutuvat vetäytymään pois Palestiinasta. Ja siinä mielessä pysyviä muutoksia kristillisten maiden ristiretket Lähi-itään eivät aiheuttaneet.
Yksi mielenkiintoinen islamilaisen maailman osa tuohon aikaan oli Al-Andalus. Se on nimitys muslimien Espanjalle. Muslimien Espanjaan syntyi jo varhaisessa vaiheessa Kordoban kalifaatti. Kordoba on kaupunki eteläisessä Espanjassa. Mikä on mielenkiintoista on se, että Andalusiassa muslimien, juutalaisten ja kristittyjen kanssakäyminen oli hyvin hedelmällistä. Tuon aikana tuotettiin paljon ajattelua ja kulttuuria, jossa oli mukana kaikkien näiden kolmen uskonnon edustajia ja vaikutteita. Al-Andalus muistetaan tästä hyvästä aikakaudesta. Ja Kordovassa kulttuuri kehittyi hyvin korkealle tasolle. Se oli hetken yksi islamilaisen maailman loistavista keskuksista Bagdadin kanssa. Kordovan kalifaatti noin vuonna 1000, eli eteläisempi osa Espanjaa kuului siihen. Islamilainen Al-Andalus joutui kuitenkin Espanjan valloitusten kohteeksi. Kristillinen Espanja voimistui ja valloitti yhä suuremman osan islamilaista Espanjasta itselleen. Ja vuonna 1492 viimeinen alue islamilaista Espanjaa häviää kristityille sodassa. Pian tämän jälkeen kristitty Espanja pakottaa kaikki muslimit ja kaikki juutalaiset muuttamaan pois alueelta. Persia, eli nykyinen Iran, Persia oli ollut varhain suuri muinainen valtakunta, ja nyt Safavidien hallitsijasuku yhdistää Persian jälleen 1500-luvun alussa. Hallitsija vaihtaa Persian uskonnoksi shiialaisuuden. Shiialaisuudesta tulee nyt Persian pääuskonto ja sunneja osin pakolla käännytetään shiialaisiksi. Isfahan oli Safavidien Persian pääkaupunki. Ja Isfahanissa tänä päivänä on todella upeita rakennuksia tuolta ajalta, moskeijoita ja palatseja, puutarhoja ja niin edelleen. Tämä Safavidien Persia ulottui nykyisen Turkin alueelta aina tuonne nykyisen Afganistanin alueelle. Arabit kävivät paljon kauppaa laivoilla Intiaan ja kauemmaskin Kaukoitään ja Itä-Afrikkaan. Ja tämän kaupan vaikutuksesta islam leviää Itä-Afrikan rannikolle. Sinne syntyy islamilaisia sultanaatteja eli pieniä
valtioita kauppayhteyksien myötä. Esimerkiksi Mogadishun sultanaatti on yksi tällainen. Se käy kauppaa arabien kanssa. Se tuottaa arabeille kultaa, orjia Afrikasta. Ja näin siitä tulee osa islamilaista maailmaa. Intiaan syntyi muslimihallitsijoiden johtama Delhin sulttaanikunta ja myöhemmin Moguli-imperiumi. Intiassa enemmistö ihmisistä oli uskonnoltaan hinduja, mutta muslimihallitsijat hallitsivat tätä aluetta ja hinduille myönnettiin myös dhimmi, eli ikään kuin hyväksytyn vähemmistöuskonnon asema, vaikka vähemmistöä he eivät Intiassa olleetkaan. Moguli-imperiumi ulottui nykyisestä Afganistanista aina tuonne Bangladeshiin ja lähes eteläisimpään Intiaan saakka. Kaukoidän saarille, sinne missä nyt on esimerkiksi Indonesia, islam leviää myös kaupan välityksellä. Arabien kauppa Intiaan ja Kaukoitään toi uuden uskonnon Kaukoidän saarille. Ja samalla tavalla kauppakaravaanit, kamelikaravaanit vievät islamin Saharan eteläpuolelle. Saharan eteläpuoleisella alueella syntyy islamilaisia kuningaskuntia näiden kauppayhteyksien välityksellä saatujen vaikutteiden kautta. Osmanien Turkki. Osmanit tai niin kuin sanotaan myös ottomaanit olivat turkkilaisiin kansoihin kuulunut ryhmä. Puhuivat turkkilaista kieltä ja tulivat Keski-Aasiasta, hallitsivat hevosten käytön erittäin hyvin. Osmanit oli yksi ryhmä, joka myöhemmin valloitti lisää turkkilaisaluetta ja muiden kansojen alueita itselleen. Ne lyövät kristillisen Itä-Rooman, eli Bysantin, eli tuohon aikaan Konstantinopolin kaupungin, ja valloittavat myös Egyptin. Konstantinopolista tulee islamilaisjohtoinen kaupunki. Konstantinopolin nimi tänä päivänä on Istanbul. Ja tästä turkkilaisten Osmanien valtakunnasta tulee hyvin laaja ja pitkäikäinen imperiumi. Osmani-imperiumi ulottui myös uusille alueille Euroopassa, Kreikkaan, muualle Balkanille. Ja osmanit kävivät sotia jopa Viinin, eli nykyisen Itävallan pääkaupungin, porteilla. Tästä kartasta näkee Osmani-imperiumin alueen 1600-luvulla. Osmanien Turkkia johtaa sulttaani Konstantinopolista, jossa on hänen palatsinsa ja johon on keskitetty hyvin tehokas keskitetty virkamieshallinto, josta tätä suurta valtakuntaa johdetaan. Osmanien valtakuntaan kuului paljon vähemmistöjä, eri kansoja ja eri uskontoja, myös kristittyjä ja juutalaisia. Ja Osmanien valtakuntaa pidetään yleensä
melko suvaitsevaisena. Siellä eri uskontojen ihmiset saivat perustaa ja ylläpitää omia yhteisöjään. Ja tämä ei ollut mikään itsestäänselvyys tuohon aikaan esimerkiksi kristillisessä Euroopassa. Osmanin valtakunta oli paljon suvaitsevaisempi vähemmistöjä kohtaan. Mutta Eurooppa kehittyy 1700-luvun lopulta eteenpäin, 1800-luvulla varsinkin, teolliseksi yhteiskunnaksi. Teollisuudesta tulee keskeisin, tärkein elinkeino. Teollisuus tuottaa vaurautta. Se tuottaa yhä halvempia tuotteita. Ja se tuottaa myös tehokkaampia aseita. Osmanivaltakunta jää jälkeen muun Euroopan kehityksestä. Se ei teollistu riittävän nopeasti. Ja sen takia muut eurooppalaiset valtiot ohittavat sen lopulta myös poliittisesti. Osmanivaltakunnan eri kansallisuudet haluavatkin itsenäisyyttä, ja tämä itsenäistymisen halu hajottaa osmanivaltakuntaa. Ja lopulta Turkki häviää ensimmäisessä maailmansodassa. Se on häviävien maiden puolella, ja sen sodan jälkeen voittajat määräävät, mitä tapahtuu Turkille. Turkki menettää Osmanivaltakunnan aikaiset alueensa. Viimeinen kalifi jää työttömäksi, kun kalifaatti lakkautetaan. Ja tämmöinen mies kuin Mustafa Kemal Atatürk perustaa modernin Turkin tasavallan sinne Anatolian alueelle. Ja tämä nykyinen Turkki on tietenkin paljon pienempi kuin se osmaniturkkilaisten imperiumi aikaisemmin. Ja näin siirrytään aikakauteen, siirtomaa-aikaan, ja se tarkoittaa aikaa, jolloin Euroopan valtiot olivat maailman johtajia, ja ne alistivat paljon siirtomaita alaisuuteensa. Britannia ja Ranska valloittivat suuria alueita itselleen, myös Espanja, Portugali, Hollanti ja muut Euroopan maat pyrkivät tekemään samaa. Ne kilpailivat siitä, kuka saa suurempia alueita Afrikasta, Aasiasta, muualta. Ja siirtomaiden talous pakotettiin näiden eurooppalaisten valtioiden palvelijoiksi. Sen vuoksi näiden siirtomaiden taloudet jäivät usein yksipuolisiksi. Ne pakotettiin tuottamaan jotakin tuotetta ja ei pidetty tärkeänä, että niiden elinkeinoelämä olisi monipuolistunut tai kehittynyt tehokkaaksi. Ja monessa maassa syntyy kapinoita siirtomaavaltoja vastaan. Esimerkiksi Somaliassa dervishikapina, jossa pyrittiin häätämään siirtomaavallat ulos maasta. Ja nämä kapinat eivät onnistuneet, koska siirtomaavallat olivat voimakkaita ja niillä oli
tehokkaat aseet käytössään. Siirtomaa-aika aloittaa muslimimaailman modernisaation. Modernisaatio tarkoittaa nykyaikaistumista, uudenaikaistumista. Ja yksi asia, joka kuuluu modernisaatioon, on juuri teollisuus, eli tuotannon siirtäminen tehtaisiin, koneiden tehtäväksi. Egyptiä ja Turkkia uudenaikaistetaan. Persia yrittää myöhemmin samaa shahin aikana. Ja lopulta suuri muutos tulee, kun Eurooppa alkaa heikentyä ja islamilaisessa maailmassa siirrytään kansallisvaltioiden aikaan. Ja tämä on meidän neljäs käsittelemämme aikakausi. Toinen maailmansota oli pahin sota Euroopassa koskaan, ja eurooppalaiset valtiot olivat sodan jälkeen heikkoja, niillä oli paljon velkaa sodasta, ja sodan tuhot olivat valtavia. Euroopan valta-asema päättyy toiseen maailmansotaan. Sen jälkeen suuria valtakeskuksia olivat Yhdysvallat ja Neuvostoliitto. Myöhemmin myös Kiina. No nyt kun eurooppalaiset valtiot huomasivat, että ne eivät enää pysty hallitsemaan siirtomaitaan, tai se tulee heille liian kalliiksi, niin monet siirtomaat itsenäistyivät. Toiset rauhanomaisesti, toiset itsenäisyyssodan kautta. Näihin maihin tuli usein eurooppalaismielinen kuningas, mutta tärkeintä on ymmärtää, että näistä itsenäistyneistä siirtomaista tulee nyt kansallisvaltioita. Kansallisvaltio tarkoittaa sitä, että valtio rakennetaan sen voimakkaimman kansakunnan idean ja identiteetin ympärille. Eli on yksi voimakas kansa, joka määrittää tätä valtiota. Kansallisvaltio on tällainen valtio. Pian etenkin arabimaissa tapahtuu vallankumouksia, joissa johtoon nousee nuoria upseereja, sotilaita, jotka ovat innostuneita arabisosialismin ajatuksista. He saavat tukea usein Neuvostoliitosta, ja he kannattivat jonkinlaista yhdistelmää arabien kansallisuutta, kansallistunnetta ja valtiokeskeistä järjestelmää. Puhutaan arabisosialismista, arabinationalismista. Ja nyt näissä maissa oli suurta innostusta. Ajateltiin, että kun vihdoinkin ollaan itsenäisiä, niin voidaan lähteä tavoittelemaan samaa vaurautta, elintasoa kuin Euroopan maissa oli. Uskottiin, että itsenäisyys tuo nyt uuden nousun arabimaissa. Mutta arabisosialismi menettää suosionsa, kun arabimaat käyvät sotia Israelia vastaan. Ja 1967 vuoden sodan ne häviävät, Israel voittaa. Nyt monet ovat pettyneitä näihin uusiin johtajiinsa. Ja pettymys on suuri, kun tätä luvattua vaurautta
rahaa, menestystä, ei alakaan kuulua. Demokratia ei kehity, niin kuin oli toivottu, vaan valtaan nousee johtajia, jotka keskittävät vallan omille lähipiireilleen tai omille klaaneilleen, heimoilleen ja kansakunnilleen. Syntyy vähemmistöjä näiden kansallisvaltioiden sisään, esimerkiksi kurdit, eli kansakunta, jolla ei kuitenkaan ole omaa valtiotaan hallittavana. Ja useimmat arabimaat jäävät autoritaarisiksi, eli niitä hallitsee diktaattori, eikä demokratia, aito kansanvalta, etene. Tähän aikaan alkaa islamilainen fundamentalismi nousta. Islamilaiset fundamentalistit ajattelivat, että nämä diktaattorit ja islamilaisten maiden johtajat täytyy syrjäyttää ja täytyy perustaa islamilainen valtio. Tämä oli siis poliittista islamia, ja nämä ihmiset ajattelivat, että kun kaikki palaavat ikään kuin Muhammedin aikaan ja uskonto nostetaan takaisin kaikkein tärkeimmäksi asiaksi valtiossa, niin ongelmat häviävät. Tällaisia fundamentalistisia liikkeitä oli esimerkiksi Egyptin muslimiveljeskunta ja Saudi-Arabian wahhabiitit. Ne halusivat islamilaisen valtion, eli valtion, jota hallittaisiin vain sharia-lain perusteella. Osa fundamentalisteista valitsi väkivaltaisen jihadismin tien. Islamin valtavirta opettaa rauhaa. Sota ei ole hyväksyttävää hyökkäystarkoituksessa. Mutta osalle fundamentalisteista tämä väkivallan tie oli oikea. Silloin puhutaan väkivaltaisesta jihadismista. Iranissa islamilainen fundamentalismi sai voiton Ayatollah Khomeinin noustua valtaan 1979. Ja vuonna 2001 terroristijohtaja Osama bin Laden organisoi iskut Yhdysvaltoja vastaan. Yhdysvallat hyökkää Afganistaniin, jossa Osama bin Ladenia pidettiin. Taliban johto tarjosi bin Ladenille mahdollisuuden olla Afganistanissa, ja Yhdysvallat hyökkää sinne sotilaallisesti. Hieman myöhemmin Yhdysvallat hyökkää myös Saddam Husseinin Irakiin ja valloittaa myös sen. Arabikevät toi toivoa demokratiasta. Se kaatoi Egyptin Mubarakin ja syntyi lyhyeksi ajaksi suuri innostus siitä, että nyt Lähi-itään tulee demokratia, autoritaariset hallitsijat syrjäytetään ja nämä maat pääsevät hyötymään vapaudesta ja monipuolisemmasta taloudesta. Mutta arabikevään seuraukset Syyriassa olivat surullisia. Syyriassa alkoi
tuhoisa sisällissota, joka jatkuu edelleen. Ja nyt Syyrian sekasorto ja Irakin alueen tyhjiö, eli Irakin valtio, ei ollut kovin tehokas hallitsemaan alueitaan, niin nämä kaksi antavat tilaa ISISin lyhyelle hirmuvallalle. Syntyy islamilaisen valtion terroristijärjestö ISIS, joka kuitenkin lopulta lyödään, ja tässä keskeisessä roolissa olivat kurdijoukot, amerikkalaisten tukemana valloittivat viimeiset ISISin tukikohdat. Islam on osa Eurooppaa. Se on osa Euroopan menneisyyttä ja se on osa Euroopan tulevaisuutta. Vanhastaan muslimeja asuu Euroopassa, etenkin Balkanilla. Bosniassa, Bosnia-Herzegovina, Albania. Myös Venäjällä asuu vanhastaan paljon muslimeja. Viime vuosikymmeninä maahanmuutto on tuonut Eurooppaan lisää muslimeja. Ja muslimeja Euroopassa onkin nyt eniten suhteellisesti Bulgariassa, Ranskassa, Iso-Britanniassa, Itävallassa, Saksassa, Ruotsissa, Sveitsissä. Suomessa prosenttiosuus on noin 2,7. Mutta maailman maista suurin muslimimaa on nyt Indonesia. Tulevaisuudessa Intia ja Pakistan kasvavat suuremmiksi muslimimaiksi. Tästä kuvasta näkee suurimmat muslimimaat, Indonesia, Pakistan, Intia, Bangladesh. Suuria ovat myös Turkki, Iran, Egypti, Nigeria. Muslimien osuus maailman väestöstä kasvaa. Tilastollisesti muslimiäideille syntyy enemmän lapsia kuin muiden uskontojen kannattajille. Sen vuoksi muslimien määrä maailmassa kasvaa nopeammin kuin muiden uskontojen kannattajien määrä. Tämän seurauksena islamista tulee todennäköisesti suurin uskonto vuoden 2070 tienoilla.